Tämä laulu, minkä nyt laulamme tässä, niin se kertoo siitä, kuinka ystävät voi hyljätä. Mutta eihän ne silloin todellisia ystäviä ole, jos ne hylkää, eikö totta? Sillä ystävät tulevat silloin, kun muut menevät. Ja hyvin usein voi ihminen kokea hyljätyksi tulemista. Se voi olla jo kokemus lapsuudesta, joka vaivaa ihan aikuisiässä, ihan vanhuuteen saakka. Mutta ne kyyneleet, mitä sä oot itkenyt, ja mitä sä oot kokenut, jos sä oot hyljätyksi tullut monella tavalla, niin Jeesus pyyhkii ne, ystävä, sun silmistä pois. Hän antaa elämään toivon ja antaa elämään sellaisen rauhan, joka käy yli ymmärryksen. Jeesus pelastaa ja rakastaa sinua, ystäväni, tänä iltana. Osoitus siitä on ristin kuolema, että Jeesus on antanut elämänsä sinun edestäsi. Pois kuin